mikäs täällä on Käppälässä, kun on suht hieno ilma ja silleen niin, mut tahtoo vaan niin pirun kuumaa olla, niin oli tähän varjoon hetkeksi tultava, kun olisi nyt tässä tämmönen tuotetesti video taas tulossa, eli Carlens Apple Original. Kipasin tosiaan Lidlissä äskettäin ja löytyi sitten tämmönen tuote sieltä testattavaksi, niin. Mut sitten pikimmittä Jori noittaa maistelemaan. Tässä on aavistuksen verran saman kaltainen maku, mikä siinä Thatchers omena siiderissä, mutta tää ei ole kumminkaan niin kirpeä jälkimaku tässä ei kumminkaan ole kuin siinä Thatchersissa, niin tää on ihan kohtalaisen hyvä juoma, ainakin meikäläisen mielestä. Kyllä tää ainakin minulta saa 4/5 arvosanaksi, että on tää meikäläisen mielestä siis hivenen parempi maku on tässä kuin siinä Thatchersissa, kun siinä oli suht kirpeä se jälkimaku, niin tässä ei ole niin kirpeä. Ja omenan makuhan luonnollisesti tässä nimensä mukaan on, niin kyllä. Tosiaan tällä hetkellä on nyt täällä Laajalämmöllä päin, että Urpalasta kiersin semmoista polkua pitkin tänne Laajalammen alueelle päin, niin jos nyt oikein muistan, niin tässä on joku semmonen erityiskoulu, Laajalammen joku erityiskoulu on tässä, niin täälläkin on ihan mukavaa olisi asustella, että jos olisi niinku kämppä täällä, niin tää sijaitsee lähemmältä missä minä asun, niin noin suunnilleen 5 kilsan päässä, että omakotitalon asutusta ja sitten siellä on tommosia pieniä kerrostaloja ja silleen niin. Ja siinä edessä, niin tuossa mikä talo pilkottaa, niin siinä on tää Laajalammen nuorisotalo on siinä, niin. Mut jees, jos tästä jatkaisin nyt käppäilyä, niin 4/5 tälle arvosanaksi, että näihin tunnelmiin ja aurinkoisiin kuviin täältä Laajalammelta päin.